Hei, okei, nyt lähtee taas. Prison breakia. Eikö mikä tää arkkitehti? Joo, vedetään full speedillä. Katsotaan, mitä tää tapahtuu, kun mennään full speedillä. Meidän pitäisi tehdä varmaan lisää kaikennäköistä saatana hullu juttu. Joo, read the CEO's letter. Delete. Joo, mitäs tää tapahtuu nyt? Solitary roomeja on 5 kappaletta. Onks meillä jotain muita siistejä roomeja, mitä voisi tehdä? Deliveries, just se. Mitä on tuo, okei. Okay. Joo. Cleaning kuppibordi. Pitäisikö meidän tehdä tommonen? Ei pystytä tekemään näköjään, kaikki on siistiä. Joo. Niin toivotaan, että on tommonen outdoors juttu. Helvetin muhkaa ja hyvä juttu. Exports. Joo, hyvä. Morgue. Meitä puuttuu execution, morgue, laundry. Joo, se voisi olla hyvä toi laundry. Se ainakin kuulostaa semmoista, että se voisi olla ihan jees. Nyt kokeillaan. Helvetti, kokeillaan. Tehdään tohon seinä. No. Pistetään tänne muuten ovi vielä. Pistetään normidörtsi. No niin, jätkät. Mä haluun sinne nyt saatana tähän ilman ton helvetin foundations jutun kanssa, ton helvetin lattia. Okei, missä se saatana laundry nyt on? Ei me nyt ihan noin iso tarvinnut ihan sama. Joo, ei pysty tekemään tänne mitään nyt. Miksei? Pitää olla indoors. Imekää nyt sykkimään oikeesti tän pelin kanssa. Onks tää nyt semmoista juttua, milloin tän indoorsin tosta saatanan paskasta nyt? Ilman tätä helvetin foundensia suttu, mikä paskoo kaikki sotan seinät. Tehdään noin. Katsotaan tekee sen tuohon tuplaseinät. Kyllä näköjään vähän tekee sen satan tuplaseinä. Ehkä. Katsotaan. No niin, jätkät. Sykkii, sykkii. Hei. Tää jää hommat kesken tää. Come on, dudes. Tuleeks sieltä prikki? Mitä helvetti se tulee? Mitä tää nyt oikeesti tapahtuu? Mut jätkät palloilee täällä. Mitä sieltä tulee? Sapuskaa. Se on hyvä kustannustekas tuolla, kun kaksi porkkanaa vielä saatana iso tommosella trukilla. Tuotiin vähän sapuskaa teille tosta tommonen pari porkkanaa ja yksi peruna. Aha, sieltä näitä lusikkaa tässä jakoo. Mitä ne kusi lattialle? Hyi hitto. Mitä se tekee? Okei. Pitääks mun tehdä lisää fritkejä? Kun täällä on niinku tavaraa lattialle ihan helvetisti. Joo. No pistetään tonne pari fritkeä. Kummis päätään nyt on? Pistetään näin päin.
Noi. Olisiko mitenkään mahdollista, että me tekee ton valmiiksi tuota? Ei jumalauta. Pistetään toi auki tosta. What? The fuck? Jaa. Homma nyt vähän kusee. En mä tonne halunnut. Mun tonne näin. Requires entrance. No en tiiä. Ei jumalauta nyt oikeesti. Pitääks tohon pistää ovi? Yksi palloilee täällä näin. Mitä minä tekisin? En tiedä. Ei ole mitään minun hommia. Eipä. Nyt jätkät liikkuu. Ihanaa. Mitähän sit tapahtuu? Täällä on tämmönen seiti. Ei jumalauta nyt oikeesti. Jos mä bulldozan ton tosta noin, niin siellä jää semmonen saatana pläntti nurmikkoa. Tää on toi ovi pois tosta. No jätänpä sen siihen niin. Joppa joo. Demolish wall. Kattokaa. On tää noin kaks poistettuna. Ihanaa, siihen ei jäänyt semmos nurtsia. Helvetin hullu juttu. Mä oon nyt erittäin tyytyväinen tähän näin. Ei nyt noin iso laundry roomi tähän. Tehdään tonne perälle semmonen kuin morgue. Pyykkituvasta pääsee tonne ruumishuoneelle. Eikö se ole hyvä? Tai sit voitais tää toi... Tommonen. Tänne perälle. Siivoa ei saa huukas, kun se menee hakee kamassa siellä. Miten iso pitää olla? 3x3. Tehdään tommonen. Joo. Concrete waltsi. Ei pistä vielä siihen oveen, kun se sekoos alle ihan täysin taas. Yes, sit pistää rooms. Laundry room. Mites iso tehdään tästä? Tehdään näin iso. Siellä on jätkille tupaa. Pistään tonne staff door tuohon noin. Sinne pääsee vaan stuffit. Onpa siellä pimeetä. Utilities. Noin. Sitten me tarvitaan objekteista niitä ihme juttuja. Laundry machine. 1, 2, 3. Pistää 4. Pistää 5. Tarvitaan baskettia. Pistää tuo 1, 2, 3, 4, 5. Mitäs muuta tarvitaan sinne? Ironing boardi. Ironia boardi. Pistää niitäkin. 3, 4, 5 kappaletta. Nyt siellä on tosi paljon ironiaa. Noi tarvii varmaan vettä. Mä vähän luulisin niin. Pistäis molemmat spipee tohon noin. Tarviiko ne sähköä? Kyllä se varmaan ellei se on semmonen niinku käsillä veivattava pyykkikone. Tuolla on aika hyvän näköinen toi setti. No katsotaan nyt. Miten tää menee? Ai niin, mitäs me tarvitaan tonne noin? Ei mitään. Joo, tarvii ne sähköä. Putotaan vähän sähköä sinne. Utilities, tosta noin. Vedetään näin. Tohon noin. Tuolta käydään hakemaan. Kunnon sähköhelvetti tämän piuhamesta. Noissa on sähköä.
Mitä hittoa, tarviiks noin vodaan toi? No ei varmaan tarvii. Noin. Aika mahtava juttu. Workshopissa kukaan käynyt. Mitä helvetin juttui tuolla? Bleach, okei. Okay. Kuinka paljon me tarvitaan bleachia? No en tiedä, kyllähän sitä on hyvä olla vähän. Vähän tulee ylimääräistä. Joo. Jätkät ei mene duunia tonne noin. Kuka ei tee mitään. Mitäs me tutkitaan tänään? Groundskeeping. Aha, otan klooni. Tollasta. Kaikkea hullua. Tutkitaan nyt ihan saatanasti. Tollanen ja patrolit, noin. Deploymentti, kyllä, sieltä lähti. Otetaan meille vähän jotain. Gränttejä. Pitää unlockkaa. Maintenance, cleaning, groundskeeping, foremani, two janitors, gardener. Otan toi. Joo, meet puuttuu toinen janitor ja sitten tommonen yksi ukko. Pistä janitori jonnekin tonne. Jysätään sitä tänne johonkin tohon vaikka. Tolle tarvitaan huoneisto. Tohtori tarvitaan. Chiefikin tarvitaan muuten. Siellä pitää tää kämppä. Foundations. Miten sisällä pitää olla? Paljon se oli se office? 4x4. Katsotaan matsi. Saatana. 1, 2, 3, 4. Ei, perse. Tehdään tähän. Katsotaan, mut seinää tippuu tänään. Miksi mä teen tähän tämmöstä? En tiedä. Ei tää ihan tommosta. Kun se on niinku 4x, mitä helvettiin 4? Rooms. Office. Joo, 4x4. 4x4. Eikö se niinku 1, 2, 3, 4, tollanen. Tohon tulis. Tehään tollanen. Tohon tulee taas semmonen ahdistusnurkka. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei jumakaatta, tää toimii tälleen, vähän hullua. Pistää tohon vieren, niin se ei tuu tuota seinää tohon noin. Ihanaa. Tätä mä aina halun. Mä aina se tarvii joku entrancingin. Ehkä se toimii. Tehdään tota vähän brick walleja. Katsotaan kun ne saat on valmiiksi. Niin. Ei jumalauta jätkä, nyt tehkää jotain järkevää sinne. Ei me osaa tehdä sitä enää kuin sille ovea. Staff door. Tuo. Noin. Nyt jäätemme, että tekee sitä lisää sinne. Vai loppuks me matsku? Taas loppu. Tää on kyllä hirveen näköinen tämmönen linna. Pitää jossain vaiheessa aloittaa uusi tää, kokonaan uusi. Ollaan kato opittu niin hirveesti, että tässä kaikkea hemmetin siistiä. Niin voidaan tehdä paljon parempi. Tässä on massiivinen cell-blokki, missä on kuin 60 000 vankilaa. Tai noita cell-juttuja. Jokainen rakessa, joo. Noin. Materials. 1, 2, 3, 4 tohon noin seinä. 1, 2, 3, 4. Ei perse. 1, 2, 3, 4 seinä tulee tohon noin. Tarvitaan tohon noin. Joo.
Joo. Jos mä teen näin, niin toi tuhoutuu ensimmäinen näin. Hyvä juttu. Jätte bra. We need some doors. Mikä tää? Niinku doors, kiitos. Tohon noin, tohon. Siinä tarvitaan vähän elektriini juttua. Elektriikkaa. Nohoi. Hira Gardener. Hirataan sinne Gardener. Tohon noin. Saatiin grantti valmiiksi. 26 tonnia massia, paljon cash flow. Oh yeah. Ollaan plussan puolella. Jes, tehäs meille vähän tonne noin. Offices. Yksi. Kaksi. Kolo. Objects. Chair. One. Two. Three. Sitten tuot office desk. Miten päin tää menee? Kai se näin päin meni. Noin, sit file-kabinetti. Saadaan meidän hienot failit sinne talteen. Noni. Mitähän toi yksi jätkä palloille tuon? Ai se meni sitä kautta sit tonne. No. Ihan jees. Kattokas tää materiaals. Stone Road. Ah, tohon ei pysty pistää. Eipä. Pistää vaan, niin sinne menee. Tää on kyllä pelottavan näköinen paikka tää alue täällä. Kohta vois vähän laajentaa tässä meidän sellipokki. Nyt kun osataan tehdä noi saatana foundationit silleen kunnolla. Eli jos me tein niinku tästä näin tälleen, nyt tonne tulee vaan tohon ylös toi yksi seinä. Eiks tuki? Jos me vedän tälleen, niin toi seinä tosta tuhoutuu. Katsotaan. Joo. Nyt sen tulee toisena vaan vitsi. Varmaan ootte huutunut sen kommenteissa edellisessä jaksossa sitä. Jumaa kautta jätkä. Mitä sä teet? Oot sä ihan sekasi? Kyllä te mut tiedätte, mä oon ihan sekasi aina. Miks täällä ei ole sähköä? Kun jätkät ei osaa tehdä sähköisen. Tos puuttuu ovi. Erittäin mummo juttu. Ehkä ne siitä. Ups. Vähän liikaa duuni nyt vissiin jäbillä. No eikä saa, että... Two prisoners are due for release soon. Duncan Gibbs ja Alex Masut. Onko Masut pipi? Pitäisikö näyttää vähän isompi staff room? Ei. Ai niin, katsotaas. Pistän pause. Miten sä näin pystyy pistämään noita patrolit? Eikö mun on vasta tulossa? Okei. Okay. Patrolit on tulossa. Ai meillä ei tota saatana ukkoa katoa. Me tarvitaan varmaan semmonen ukko. Tämmönen chiefi. Toi sun office. Ah, ei näköjään ollutkaan. Minä mene sinne. Tää on mun office, tää täällä näin. Hei Urpo, Turpo, jengi. Menkää nyt tekemään noita hemmetin ovi tonne, kiitos. Mikä nyt ahistaa? Mikä ahistaa, kuulkaa? Miksi ette voi? No route. Failed 13 times. Ei siinä sitten. Vedetään sit täältä katsoa. Sähköä pimeyteen. Sitten mä haluan yhden oven tosta ja kuntoon. Dismantle object. Toi vois olla jonkin helvetin siistiä vaikka menossa. No niin sieltä tulee möttöset tekee juttuja. Sinne lähti. Noin. Äijät sykkii. Sähköjohto menee. Sitten on yksi ovi kiva. Tohon noin. Saadaks me ovi tänne?
Saadaanko me ovi? Saadaanko me ovi tänne? Vai tilasitteko sitten uuden oven? Mulla on kuin 100 ovea tuo varastossa. Ei mene ove sinne niin. Mikä nyt taas ahistaa tän ovenkaan täällä? Nyt oikeesti. Oi morjes. No root. Hajotka nyt elämään oikeesti. Minä en pääse tähän pistämään tota noin. Ihan jees. Onko vaikeeta? Miksi siihen ei pysty pistämään tota? What? Ootteks nyt ihan sekasin jätket? Ei jumalauta. En mä tonne halunnut. Utilities. No osaatteko te vetää tota kautta sit nää sääköt? Katotaan. Kyllä nyt lähtee ihan onnesta. Ei. Siis seinän sisälle kyllä meni ihan silleen niinku ei mitään ähtää, mut sit kun tonne yritetään pistää, niin ei, minä en osaa pistää tähän näin piuhaa. Tämä on liika vaikea operaatio minulle. Hei, mikä juttu tää nyt on? Hajotka nyt elämään ne oikeesti. Voi morjes. Siis niinku mitä täällä tapahtuu? En ymmärrä. Vedetään täältä sitten. Katsotaan mitä ne tekee. Emme pääse tänne. Se on blokattu. Tonne kyllä saadaan tohon. No mitä helvettiä jätkät? Ei perse. Ette mene tekee sinne. Siis tässä on niinku semmonen joku ihme pärjäri tässä nyt, saatana. Ja sit tonne ei saada ove tehtyä. Oh my fucking ass oikeesti. What? Oho. Siis mikä juttu tää nyt on? Saadaanko me tästä piuhaa? Joo, sinne menee ihan iloisesti piuhat. Ei mene enää. Tonne väliin kyllä saadaan piuhaa tohon noin. Mut sinne ei pystytä pistämään tuohon noin. Ei mitenkään. Voi jumakaata, ette saatana pistä sinne mitään. Mikä toi on? Saadaanko me tohon noin piua? No. Ei. Oh my god. Mikä tähän nyt tuli? Se niinku... Tonne väliin kyllä voi pistää saatana piuhaa tuolla niinku ihan miten vaan. Mikä juttu tää nyt on? Siis häh? Kansan tättä. Täti tuli kaupasta. Toi makkaramaakasta. Mikä fucking juttu tää nyt on?
Mitä tää nyt tapahtuu? The overall danger level on the prison aggressive. Joo, se on low. Tää on nyt ihan rikki tää juttu täällä. Pistään tonne se toi helvetin ovi, jos ne tekis siellä jotain. Mikä ovi pistää tonne? Pistehän normi dörtsi. Mä sanon vaikka, että menis sinne iloiseksi. Iloisena tekemään duuni. No yksi jätkä sinne sykkii. Minäpä tuun nyt tänne näin. Oven kanssa tuun sekoilemaan. Noniin, nyt sinne päästään. Ihana juttu. Mitä tää tapahtuu? Mitä nää viivat täällä on? En tiedä. En tiedä. No nyt siellä on sähköä. Mikä juttu täällä on? Räjätäkö tuon pommin tossa noin? No root. Jaha. Tämmönen tänään. Blocked. Mikä sen blokkaa? Siis kokeillaan tällaista. Vedetään tänne näin. Siis tulee niinku randomisti tommosia saatanan palkkeja tänne näin. Emme pääse tänne tekemään juttuja. Niinku oikeesti. Nää on nyt ihan sekasin nää ukot. Sinne lähti joku. Tähänkin vaan palloilee tää. Mitä se tarvii? Carrying stuff key. Oliko tää liikaa? En mä tiedä kuulkaa nyt yhtään mitään mistään. Dismantle. Noniin, tuleeko sen purkan? Nyt tuli. Noin. Pistetään tohon piuhaan. Saadaanko me siihen piuhaan? Ihanaa, saadaan. Saadaanko me tuohon piuhaan? Saadaanko me tuonne saakka piuhaan? Ei saada. Miksi tossa on tommonen? Siis mikä nää blokkaa? Onko siellä jotain tunneleita jätkät kaivannut? Miten mä saan katsottu tunnelit? Katsotaan. Rivum tunnes, ei. Ei sitten. Ups. Joo, tää on nyt ihan mystinen juttu. Erittäin mystinen juttu. Ei toimi. Saanko tosta? Ei. Kattokaa nyt! Joo. Saadaanko tuohon? Katsotaan tuon kautta. No siinä on joku tommonen juttu taas, saatana kusee elämä tai sinne. Niin tosta saatiin. Tästä tulee hyvän näköinen setti. Oh wow. Mites me tohon saadaan sit oviko toi kaikki blokattu tosta? Objects. Staff door. Saadaanko me tohon staff door? Aha, tuolla on jotain. Pelin kiitos.
Saadaanko me ovi tonne? Joo, mitähän täällä on tapahtunut? Okei. Joo, joo. Ei siinä ihmeempi. Jätetään tätä tähän näin. Tää on puoli tuntia taas ihmetellyt noita helvetin piuhoja. Joku mitähän tää tapahtuu taas. Jes, joo. Jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan, jos käynnistetään uudestaan, niin rupeeks noin toimimaan. Onko tässä bugi tällä hetkellä käynnissä? On nimittäin aika erikoinen tommonen. Erikoinen meininki. Mut eikä se haittaa. Katsotaan ensi kerran lisää. Ihmetellä siellä sitten elämää. Joo, nähdään siellä päin. En muuta. Moro moro.